Hän lähettää vasurilla tuohon. Tulee kyllä hyvin. Nyt se on Messenger, joka puskee ja pallo on maalissa. Kyllä, näin se on. Brock Messenger tuo Jaron tasoihin. Tilanne on 1-0, kun toista puolia. Tässä tilanteessa siinä oli kotijoukkueen 2-0 johto enemmän kuin lähellä. Messenger lähtee pallon kanssa haastaa sinne, kaksi OP-pelaajaa menee ja menee edelleen, laittaa oikealle. Kuitenkin Pennanen tulee loistavasti tähän tilanteeseen väliin. Tilanne jatkuu. Messenger pallossa heittää, joka menettää pallo Messengerille. Messenger ulkosyrjällä. Katidis. Nyt se on saavutettu se etappi ja tästä näin seuraavaan kohtaan. Hieno homma! Kyllä. Messenger pallon kohti Paintsille ja siinä kyllä Paintsi taas. Messenger vie tämän pallon ja pääsee nyt nousemaan aika mukavan näköisesti. Messenger tulee se kahden pelän välissä, nyt kaadetaan. Joo, ja se on niinku ollut useassa pelissä Kingstonin ongelma. Se oli Hakaa vastaan, se on ollut Honkaa vastaan ongelma. Se tuki kokonaan. Et siellä ei ollut ketään niinku auttamassa siitä Amaton kakkospeskari tänään tai itse asiassa Haka kolmospeskari oli tuolloin ja päätyi lopulta punaisen kortin jälkeen kentälle. Tuolloinkaan ei mitään mainittavaa Hyyrysen osalta jäänyt kerrottavaksi. Samalla kun Jaro pääsee hyökkäykseen. Hyvä nousu sieltä. Brock Messengeriltä tämä uusiseelantilainen 21-vuotias. Messenger haastaa siihen keskustaan, loistava syö. Muor nähtävästi käynyt katsomassa parit lätkätreenit tuossa pohjalla, oli semmonen avoja. Nelikko on semmoset jääkaappipakastiosastoa niinku Jarolla, että se tuo sen tietyn edun kyllä näissä erikoistilanteissa. Ja jälleen nyt tullaan näyttävästi, sieltä lähtee keskitys ja se tippuu suoraan siihen Messengerille. Ja Kuka hyökkäykseen jälleen pallon. Tää. Hyvä. Ihan. Pencil. Messenger tekee nousua oikeaan, laittaa pallot, niin myös pelataan Malundama vastassa Pencille. Pencilin edessä. Malundama myös tuplaamassa. Pencil pyrkii päätyyn asti, keskitys lähtee, mutta se jää Malundaman jalkoihin. Popovic. Pallo vain väljemmille vesille. No eipä onnistu, Messenger pääsee palloon. Pencil. Kiila. Messenger. Kiila nyt tässä on siinä Milosevlevich sentään. Katkoa yrittämässä, ei ihan tyhjä kaista ollut edessä. Messenger kääntää Hakan boksiin. Kakkosalueelle vetopaikkoja irta palloista. Messengerin heitto. Tulee vitosen viivan tuntumaan. Levittää vasempaan laitaan. Messenger. Vähän tuurillakin saa pallon itselleen. Sitten vähän Kympelö haastoyritys Malundamaa vastaan. Malundama vastaan Messenger. Messenger pyrkii ohi. Pystyy ja sieltä lähtee Kylan keskitys. Hyvin meneekin väliin. Videskuk pallossa. Katidis tulee hätiin. Katidis nostaa tyylikkäästi pallon Messengerille, joka pääsee keskittämään aivan päätyrajan tuntumasta. Keskitys menee Remesaha ei siinä kuitenkaan onnistu. Aisli pelaa pallon Messengerille. Messenger ei saa oikean jalkaankaan vielä vapaaksi. Aisli on siinä auttamassa. Messenger edelleen pallossa. Ja tulee kun tuleekin, sieltä pelaa Aisli. Suunholm. Ja nyt jos Messengerillä uusi paikka keskittää, pelaa lyhyen Aisilla. Kyllä. Mitä muistelee, niin paljon niitä oli myös liikavuosina Jarolla loukkaantumisia. Myös varmasti paljon huonoa tuuria, mitä en ymmärtänyt.
Saa vapaasti pyöräyttää vasemmalle. Tähän tulee Brock Messenger. Ja nyt tulee Savitsille paikka! Mitä tekee Savits? Peipale! Liittaako hän pelin? Ei vielä! Me vaan katsotaan hidastuksia täältä. Kibatsu. Yritetään jatkaa sitä Markus Kruunholmille. Pallon Ekström pelaa eteenpäin Sevunille. Sevun. Siinä on kuitenkin Messenger vielä. Siis tulee pikkasen huolimaton tällä hetkellä ollut. Suorastaan vähän tämmönen Suomi-Ukraina-peli fiilis. Keskitys lähtee. Se tulee takaviistoon. Mäenpää. Pallo haltuun. Messenger. Puskee pallon eteenpäin. Aika korkealla kävi Mäenpääkin jalka. Mäenpää haastaa päätyyn. Saako sitä kulmankalasta? Järvi. Emeniike tekee juoksua. Järvi. Messenger vastassa. Järvi. Menee kulmalipulle saakka. Messenger liukuu. Liukuu pallon jalkoihinsa ja ottaa kyllä tyylikkäästi pallon oman joukkueen haltuun. Hänestä pallo menee Aseollun heitoksi. Jovovic saa päänsä väliin. Ja ei ehdi kyllä katkaisemaan. Ramaningai hakee siellä mustassa, mutta Messenger katkoo pallo edelleen vierasjoukkueella. Ramaningai. Ja nyt keskityspaikka siellä tällä kertaa ketään Ouluesta. Se siltä ainakin ensi silmäyksellä näyttää. Jovovic taistelee pallosta Messengerin kanssa. Messenger pallon itselleen vie ja pyörähtää itsensä hyvin vapaaksi. Nyt on se oikealla. Ja nyt tulee sitten AC Oulu nopeasti omaan vastahyökkäyksensä Lindfors. Messenger tulee. Ristipallo jää vajaaksi. Tavoitti sillä Kruunholmia. Messenger menettää tällä kertaa pallon Jovovicille, joka tulee kohti boksia. Jovovic pyörii, mutta hyvin pelaa tilanteen loppuun.